arvaa mitä? Olen menossa kauppaan ja mukanani on lompakko ja ostoskassi. Ei, kun kauppaan lähtee meikäläinen, mukaan tulevat pihdit ja foliokassi. Minä ostan säästäväisesti ja harkiten. Minä otan lähinnä mitä huvittaa ja kalleimmasta päästä. Minulla on usein nälkä. Minulla ei ole nälkä. Ei ja janoa, koska kaikkia piisaa. Ja minä olen kaunis tyttö, sillä jokaisessa näytelmässä kuuluu sellainen olla. Tervetuloa teatteriin kesällä, mussukat.